Mega-auton uutisminuutti. Aiheitamme tänään. Kovassa liidossa olevat joukkueet vastakkain torstaina. Lisätietoa Antti Tyrväisen tilanteesta. President VIP-paketti. Hyökkääjä Iikka Kangasniemi valmiina uuteen nousuun. Pitkästä aikaa päässyt taas niin kuin vähän pelirytmiin kiinni ja hauska pelata. Ja viime ottelussa tuli turpaa, mutta lähdetään uuteen nousuun taas. Ja, tämän päivän vastustajalla niin heillä on kova liito nyt ja niin on ollut meilläkin, että varmasti tulee tosi kova kamppailu ja ei tule helppo ilta. Viime perjantaina loukkaantunut Antti Tyrväinen on sivussa arviolta 3 viikkoa. Pikaista paranemista, tyrsky. Maailman eksklusiivisin kiekkoelämys myynnissä vielä 2 kotiotteluun. President VIP-paketti vain 10 000 euroa.